Tämä asukasluvultaan Suomen suurin kunta koostuu 4 isommasta taajamasta ja useasta pienemmästä kylästä. Väkimäärältään suurin taajama on lähimpänä Helsinkiä sijaitseva Klaukkala. Keskeltä Nurmijärveä löytyy kirkonkylä, jossa on mukavaa kylätunnelmaa. Teollisuushistoriastaan tunnettu Rajamäki sekä kasvava Röykkä sijaitsevat Pohjois-Nurmijärvellä. Varmasti olet kuullut myös muista Nurmijärven kylistä, ainakin Koskestaan tunnetusta Nukarista tai Aleksis Kiven kotikylästä Palojoesta.